Pakkasit sä hyttysverko? Kyllä. Entä kuvin saappaat käärmeitten varalle? Pakkasit sä Pullo. Kyllä. Pakkasit sä Paskaa. Kyllä. No niinpä niin. Pakkasit sä Munat. Kyllä. Munat. Pakkasit sä Tavaras heti! Kyllä. Nyt sä sitten seuraat. Seppo Taalasmaa. Näin teen. Se on ihan oikein. Hyvin on sut kasvattanut, kun tärkein oppi on mennyt perille, että kuuntelet... Persuksi. Eikä meinaat. Joko täällä hyvästellään? Mitä tässä vähän herkistellään? Saitteko te ne... Kiva. Ja onhan salmiakit. Missä se... Kihomato. Mutta... No niin hei, nyt hopi, alkaa olla kiire, kun kapsakki on pakattu. Yrittiks Miro taas puhua sua pyöryksi? Turha pelko. Se oli jo lähtenyt. Sä et ehtinyt hyvästellä. No, ehkä parempi niin. No niin hei, nyt hopi. Missä Siiris? Mitä jätkä oikein haaveilee? Ei mitään. Kuin? Mitä jätkä oikein haaveilee? Huppu. Mitä jätkä... Mikä siinä nyt on ongelmana? Mitä jätkä oikein haaveilee? Huppu. Kyllä säkin pystyt. Mustat vaan toimia ennen kuin on liian myöhäistä. No. Kyllä säkin pystyt. Muistattehan laittaa sähköpostia ja lähettää välillä kuviakin. Mekin haluttais nähdä, miltä siellä Keniassa näyttää. Paskaa. Ajatus. Menette vaikka jollekin keittiöön ja otatte valokuvia eläimistä. Kyllä sieltä löytyy kuvattavaa ihan lähipiiristäkin. Kari ja muut opinot. Höpö. Mehän sovittiin, että kunnon mies susta on kasvanut. Pidä sitten huolta näistä naisista. Joo, enköhän mä pärjää. Ja onhan mulla hyvä apuri, toi Benjamin. Vaikka kyllä mä olisin niin mielelläni nähnyt Oonan varttuvan ihan omin silmin aikuiseksi asti. No mut tuutte käymään sitten Afrikassa katsomassa Oonaa ja meitä kaikkia muitakin. Kyllä. Pidä tästä äijästä huolta. Mä yritän. Noniin. Pärjää. Hei, onks toi meidän... Kari! On. Kari! Mä kun en oo niin avarakatse kuin kaikki musta haluais. Mä oon enemmän tällainen perusluuseri.